Olen Jarkko Paananen AEL:stä ja vieraanani on tänään Juha Rötsä Metsägrupista. Terve Juha. Morjes, morjes. Tänään keskustellaan oppisopimuskoulutuksesta. Tuttu koulutuskehitysmuoto teillä Metsägrupissa. Kyllä, kyllä. Miten teillä on linjattu oppisopimuskoulutuksen rooli osana henkilöstön kehittämistä? No, oppisopimuskoulutus on meillä kyllä aika merkittävässä roolissa, että me käytetään sitä paljon niin rekrytointikoulutuksena kuin sitten ihan täydennyskoulutuksenakin. Eli me pystytään tavallaan niin kuin oppisopimuksen kautta paikkaamaan meidän eläköityvää suurta osaajajoukkoa tulevaisuudessa ja samaten niin kuin varmistetaan sitä, että se vahva osaaminen ja hiljainen tieto säilyy talossa. Oppisopimuskoulutushan on sen tyyppistä, että työtä tehden harjoitellaan, opitaan ja sitten sitä täydennetään oppilaitoksessa tietopuolisilla opinnoilla, esimerkiksi lähiopetusta, verkko-opetusta, itseopiskelua, niin miten sitten jatkossa, kun henkilöt valmistuvat, vaikuttaako se heidän urakehitykseen? No kyllä sanotaan niin, että oikeastaan kun puhutaan sekä työntekijätasosta että toimihenkilötasosta, niin kyllä mä väittäisin, että molemmilla on merkitystä, että oppisopimuksen kautta me työntekijöitä valmistetaan meidän moniosaamismalliin ja sitten taas toisaalta niin toimihenkilöiden kanssa oikeastaan voi ajatella, että jos puhutaan vaikka tästä johtamisen erikoisammattitutkinnosta, mikä on tyypillisin meillä toimihenkilökentässä, niin verkostoituminen ja tavallaan niin kuin koko grupin yhteiset arvot ja johtamismallit kun omaksuu, niin siinä on helpompi sitten siirtyä eri tehtäviin niin vertikaalisesti kuin horisontaalisestikin. Sitten on erittäin tärkeä asia, että mitä itse koet, että mitä hyötyjä oppisopimuskoulutus tuottaa teille kokonaisuutena ja olisiko siinä prosessissa jotakin kehitettävää yrityksen näkökulmasta? Jos yrityksenä miettii, niin kyllähän me sitä kautta saadaan oikeasti todennettua osaamista. Se monipuolistaa meidän työssäoppimista ja ollaan niin kuin antaa mahdollisuuksia viedä niitä hyviä käytänteitä niin kuin tonne oikeaan elämään ja kyllähän oppisopimus on niin kuin koulutusmuotona sellainen, kun se kuitenkin perustuu työsuhteeseen ja se tehdään aidossa ympäristössä, niin kyllä se pakottaa jo opiskelijan ottamaan eri tavalla vastuuta kuin ihan normaalimuotoinen luokkahuoneopiskelu. Et sä oot työtehtävässä ja sulta vaaditaan ne tietyt asiat. Ei meidän laitoksia ole niin kuin oppimista varten perustettu kuitenkaan. Et siellä on niin kuin tuotannolliset seikat vahvasti läsnä ja tätä kautta me saadaan niin kuin ihmiset sitoutettua siihen toimintamalliin, mikä on meille tärkeä. Joo, eli kiitos tästä keskustelutuokiosta. Oli myönteistä palautetta oppisopimuskoulutuksesta ja oppisopimuskoulutushan on tosiaan joustava tapa opiskella ammattityön ohessa. Käy tutustumassa AEL:n koulutustarjontaan www.ael.fi.